Eka video uudelta studiolta. Morjes kaikki, tässä Ville. Toiset ihmiset kykenee sanoin kuvaamattoman julmiin tekoihin. Sarjamurhaajaksi määritellään sellainen henkilö, joka on syyllistynyt vähintään 2-3 henkirikokseen, joiden välillä on ollut selkeä taukoja, jotka on tehty eri tilanteissa. Tämä määritelmä ulkopuolelle jää siis esimerkiksi terroristisissa tarkoituksissa tehdyt teot tai julmat poliittiset hallitsijat, joiden käsissä henkensä on voinut menettää vielä suuremmatkin määrät ihmisiä. Tällä videolla me tutustutaan tiedossa olevien uhrilukujen perusteella historian pahimpiin sarjamurhaajiin ja raapastaa vähän pintaa siitä, että mikä on saanut nämä ihmiset syyllistymään näin julmiin tekoihin. Mä en tällä videolla aio kuvailla mitenkään kovin yksityiskohtaisesti näiden ihmisten tekoja, enkä aio mässäillä niillä. Nämä teot on tosi hirveitä ja tuomittavia, eikä niille pidä antaa yhtään liikaa näkyvyyttä. Nämäkin aiheet kuitenkin on valitettavasti osa ihmiskunnan historiaa, joten tämmöisellä tietokanavalla myös niitä voi ja pitääkin käsitellä. Mä pyrin tällä videolla hyvin neutraaliin ja asialliseen esitystapaan, mutta muistutan, että nämä aiheet on aika järkyttäviä, joten tämä video ei välttämättä sovi nuoremmille ja herkemmille katsojille. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 historian pahinta sarjamurhaajaa. Sergei Fedorovich Dax syntyi vuonna 1952 Neuvostoliiton Etelä-Siperiassa reilu 100 000 asukkaan Kiseljovskin kaupunkiin. Mies työskenteli vastuullisissa tehtävissä turvallisuusalalla. Hän palveli Neuvostoliiton armeijassa ja myöhemmin hän työskenteli rikostutkijana Kemerovon alueen poliisissa. Sergeitä valmisteltiin ihan Neuvostoliiton sisäministeriön erikoiskoulutukseen, kunnes hän kärähti. Kävi ilmi, että hän oli jutuissansa väärentänyt todistusaineistoa ja hän sai saman tien potkut. Sergei alkoi tehdä erilaisia sekalaisia töitä, mutta pikkuhiljaa hän alkoi valua rikollisuuden polulle. Vuonna 1984 hänen asuinseudultaan alkoi salaperäisesti kadota tyttöjä ja nuoria naisia. Sergei oli näiden katoamisten taustalla, mutta koska hän oli työskennellyt poliisina, hän osasi tosi lahjakkaasti peitellä omat jälkensä vuosien ajan. Juttuja tutkittiin pari vuosikymmentä ja vasta vuonna 2005 poliisi oli saanut kerättyä riittävästi näyttöä, että Sergei oli pahoinpidellyt ja surmannut raa'alla tavalla ainakin 37 naispuolista henkilöä 2 vuosikymmenen ajan. Näitä uhreja oli luultavasti oikeasti myös paljon enemmän. Mies vietti loppuelämänsä vankilassa, kunnes hän kuoli pari vuotta sitten sydämen vajaatoimintaan. Giuseppe Greco ei ollut itsenäinen henkirikollinen, vaan Italian mafian korkea-arvoinen jäsen ja palkkamurhaaja, joka eli vuodesta 1952 vuoteen 1985. Giuseppe kuului tarkalleen ottaen Greco-mafia-klaaniin, joka oli kauan aikaa Sisilian ja Kalabrian alueiden vaikutusvaltaisin mafia-klaani. Giuseppe oli aikanaan lapsena hyvin lahjakas koulussa, erityisesti latinassa ja kreikassa, eikä oikein tarkalleen ottaen tiedä, että milloin ja miksi hän valui rikollisuuden polulle ja riittyi mafiaan. 80-luvun alussa varmasti hänellä kuitenkin oli hyvin aktiivinen rooli niin sanotussa Sisilian mafian toisessa sodassa, jossa hän niitti kauhua käyttäen apunaan lempiasettaan AK-47 rynnäkkökivääriä. Muitakin keinoja hän surmatekoihinsa kuitenkin käytti. Marraskuussa vuonna 1982 hän kutsui palermolaisen mafiapäällikön Rosario Ricco Bonon grillijuhliin luokse. Rosario saapui paikalle 8 muun kollegansa kanssa. Juhlien päätteeksi Giuseppe kuristi Rosarion paljain käsin ja suullisten raporttien mukaan loppujen lopuksi kaikkien vieraiden ruumiit päätyivät sikojen ruuaksi. Tälläkin hetkellä venäläisessä eristyssellissä asuva Mikhail Popkov tunnetaan myös lempinimellä Ihmissusi tai Angarskin mielipuoli. Ihmissusi-nimitys on peräisin hänen henkirikostensa brutaaleista tekotavoista, joissa hän käytti usein apunaan veitsiä, kirveitä, ruuvimeisseleitä ja pesäpallomailoja. Mies istuu vankilassa, koska hän sai tuomion 78 naisen murhasta. Hän on kuitenkin itse myöntänyt tehneensä jopa yli 83
henkirikosta. Mikhail kohdisti nämä tekonsa juuri tiettyyn ihmisryhmään, eli 16-40-vuotiaisiin naisiin, jotka joko työskenteli seksityöläisinä tai jotka oli pahasti kännissä. Syyksi hän on kertonut, että hänen mielestään nämä naiset oli niin moraalittomia. Monissa tapauksissa Mikhail toimi niin, että hän pukeutui poliisiuniformuun, houkutteli nämä naiset autonsa ilmaisen kyydin toivossa, mutta veikin heidät sitten syrjäiseen paikkaan ja suoritti raa't rikoksensa. Tämän listan ainoa amerikkalainen on 40-luvulla syntynyt ja vasta viime vuonna 80-vuotiaana kuollut Samuel Little. Samuel on myöntänyt tappaneensa ainakin 93 ihmistä ja FBI on onnistunut varmasti vahvistamaan 60 näistä teoista. Samuelilla oli hyvin vaikea lapsuus. Hän syntyi äidille, joka työskenteli prostituoituna eikä oikein pitänyt omasta lapsestaan huolta, joten hänen isoäitinsä piti huolen lapsen perustarpeista. Koulussa poika joutui usein kurinpidollisiin vaikeuksiin eikä itse koulutyöstä meinannut tulla oikein mitään. Myöhemmin mies on kertonut, että jo päiväkouluikäisenä hän fantasioi siitä, että pääsisi kuristamaan naisia. Teininä hän oli kuulemma keräillyt True Crime-lehtiä, joissa kuvailtiin erilaisia kuristusrikoksia. Ennen varsinaisia henkirikoksia hänellä oli myös pidempi rikollisura. Hän oli ollut muun muassa nuorisovankilassa ja useamman kerran tekemisissä poliisin kanssa. 60-luvulla hän sitten aloitti näiden julmien fantasioidensa toteuttamisen tosielämässä viattomille naisuhreille. Tässä kohtaa listaa me noustaan jo kolminumeroisiin uhrilukuihin. Pakistanilainen Javel Iqbal eli 50-luvulta vuoteen 2001 saakka ja hänen tekonsa 6-16-vuotiaita alaikäisiä kohtaan oli niin kamalia, että en halua edes kertoa niitä ääneen tällä videolla. Se, miten tämä mies jäi kiinni ja miten hänen tekonsa paljastui, oli hieman poikkeuksellista. Hän nimittäin päätti itse lähettää vuonna 1999 kirjeen paikalliselle poliisille ja lehden päätoimittajalle, joissa hän kertoi itse tehneensä kamalia tekoja ja surmanneensa 100 poikaa. Kun poliisi sitten rupesi tutkimaan tätä kirjettä ja saapui miehen kotiin, niin sieltä löytyi yllin kyllin todistusaineistoa ja valokuvia näistä hirmuteoista ja uhreista. Mies kertoi näiden tekojen motiiviksi sen, että hän oli vihainen paikalliselle poliisille. Poliisi oli nimittäin kerran pidättänyt hänen mukaansa perusteetta sodomiasta ja hänen äitinsä oli joutunut kärsiä, kun poika oli pidätetty ja poliisi oli hakannut häntä ilman mitään syytä. Siinä hetkessä Javel oli kuulemma päättänyt, että hän itse aikoo aiheuttaa 100 muulle äidille samanlaista kärsimystä, jota hänen oma äitinsä oli joutunut kärsimään. Ja hänen omassa sairaassa mielessään hän ajatteli, että tämä on poliisin vika. Fernando Hernández Leyva on tiettävästi Meksikon historian pahin sarjamurhaaja kuolonuhrien määrässä mitattuna. Kun hänet pidätettiin vuonna 1986, häntä syytettiin 33 eri murhasta 5 eri Meksikon osavaltiossa. Tämän pidätyksen jälkeen hän kuitenkin itse tunnusti tappaneensa 100 ihmistä ja mitä enemmän hänen tekojaan on tutkittu, sitä enemmän näitä uhreja on paljastunut. Tällä hetkellä todennäköinen uhriluku on jopa 137. Psykologisissa tutkimuksissa Fernandolla todettiin olevan psykopaattinen persoonallisuus ja hän murhasi ihmisiä, koska hän sai siitä kuulemma henkilökohtaista tyydytystä. Miehen lapsuudesta ja nuoruudesta ei oikein tiedetä mitään, joten on epäselvää, että minkälaiset kehitystekijät on johtanut tällaisen persoonallisuuden kehitykseen hänen kohdallaan. Tällä hetkellä mies istuu tuomiotaan korkean turvaluokituksen La Palma-vankilassa ja hänen on määrä vapautua 84-vuotiaana vuonna 2049. Pedro Rodriguez Filho on murhaaja, jota edes vankila ei ole pidätellyt.
Hänen yli 100 uhrin joukkoon kuuluu ainakin 47 ihmistä, jotka hän murhasi vankilassa ollessaan. Myös hänen on todettu olevan psykopaatti, joka ei koe minkäänlaista myötätuntoa tai empatiaa muita ihmisiä kohtaan. Hänen luonnettaan kuvailee hyvin tatuointi, joka hänellä on vasemmassa kädessään, jossa lukee I kill for pleasure, eli tapan huvikseni. Pedrosta kuitenkin tiedetään se, että hänen lapsuutensa lähtökohdat oli hyvin surkeat. Jo syntymähetkellä hänen pääkallonsa oli vaurioitunut, koska hänen isänsä oli potkinut äitiä vatsaan tämän ollessaan raskaana. Pedro on aikuisena kertonut, että hän koki ensimmäisen mielitekonsa tappamiseen jo 13-vuotiaana, kun hän oli tapellut vanhemman serkkunsa kanssa ja työntänyt tämän suureen mehupuristimeen. Serkku selvisi silloin hengissä, mutta jo 14-vuotiaana Pedro surmasi ensimmäisen uhrinsa, erään varapormestarin, jonka hän ampui isoisänsä haulikolla. Tämän listan top 3:sta löytyy 3 kolumbialaista miestä. Daniel Camargo Barbosan uhrit oli kaikki 70- ja 80-lukujen Kolumbiassa ja Ecuadorissa asuneita nuoria naisia. Heitä oli kaiken kaikkiaan luultavasti jopa 180. Lapsuudessa Danielin äiti kuoli jo ennen kuin hän täytti 1 vuotta ja hänen isänsä jäi hoitamaan häntä. Isä oli kuitenkin ollut hyvin vaativa isä ja tunnetasolla hyvin etäinen. Myöhemmin isä löysi itselleen uuden vaimon, mutta Danielin uusi äitipuoli paljastui hyvin ilkeäksi. Äitipuolella oli itsellään hedelmällisyysongelmia, jotka hän purki nöyryyttämällä Danielia monin eri tavoin. Hän muun muassa pakotti Danielin pukeutumaan tytöksi ja menemään näin kouluun, minkä takia Danielia sitten kiusattiin koulussa rankasti. Varsinaiset väkivalta- ja seksuaalirikokset Daniel aloitti sen jälkeen, kun hän tapasi Esperanza-nimisen naisen. Daniel rakastui Esperanzaan ja heidän oli määrä mennä naimisiin, mutta sitten Danielle selvisi, että nainen ei ollutkaan neitsyt. Tämä oli Danielille ongelma. Daniel kuitenkin suostui jatkamaan parisuhdettaan Esperanzan kanssa, jos Esperanza auttaisi häntä hankkimaan itselleen neitsyt naisia, että hän voisi hommailla heidän kanssaan. Näin pariskunta alkoi sitten yhdessä huijaamaan ja huumaamaan nuoria naisia. Tästä alkoi Danielin julma rikosura, jossa teot muuttu aina vaan raaemmiksi, mutta uhrit pysyi suurin piirtein samanlaisina. He olivat aina nuoria ja avuttomia alemman yhteiskuntaluokan naisia, jotka etsivät töitä ja paikkaansa yhteiskunnassa. Luis Garavito sekä tämän listan ykkösenä oleva henkilö on molemmat ollut Guinnessin ennätyskirjassa tittelillä maailman pahimmat sarjamurhaajat. Garaviton tarkkaa uhrilukua ei edes tiedetä. Vangitsemisen hetkellä vuonna 1999 hän myönsi murhanneensa 138 nuorta ja teinipoikaa. Häneltä löydettiin kuitenkin myös kartta, johon hän oli merkinnyt eri uhriensa luiden säilytyspaikkoja. Tällä kartalla oli yli 300 eri uhrin luiden säilytyspaikat. Garavito sai tehdä näitä tekojansa hyvin rauhassa, koska 90-luvun alussa vuosikymmeniä kestänyt Kolumbian sisällissota oli ajanut maan sekasortoon. Monet lapset ja nuoret oli kodittomia ja orpoja, joten heidän häviämisiään Kolumbian kaduilta ei oikein helposti huomattu. Sarjamurhaajan toiminta alkoi sitten pikkuhiljaa paljastua, kun poliisi löysi massiivisia massahautoja vuonna 1997. Myöhemmin selvisi, että nämä haudat oli yhden miehen Luis Garavito. Viiton syytä. Luisin elämän historia on myös surullisten sattumien summaa. Hänen isänsä oli hyvin väkivaltainen ja hänen äitinsä työskenteli seksityöläisenä. Lapsuudessa tapahtui sellaistakin ikävää, että välillä tämä Luisin isä oli pakottanut Luisia seuraamaan, kun äiti palveli asiakkaitaan ja välillä hän jopa antoi näiden asiakkaiden pahoinpidellä omaa poikaansa. Lopulta Luis pakeni kotoa, päätyi kaduille ja liittyi rikosjengeihin. Pedro Lopez syntyi vuonna 1948 perheeseen, jonka olot ei ollut lapsille sopivat.
Ensinnäkin hänen äitinsä oli prostituoitu ja poika joutui jatkuvasti seuraamaan kotona sivusta, kun äiti toteutti tätä ammattiaan. Kun Pedro sitten oli 8-vuotias, hän itse kosketteli omaa pikkusiskoa, minkä seurauksena äiti karkotti hänet pois kotoa. 8-vuotias Pedro pakeni Kolumbian pääkaupunkiin Bogotaan, jossa eräs vanhempi mies kaappasi ja raiskasi hänet. No sitten 12-vuotiaana hänen onni meinasi ainakin vähän kääntyä, kun hänet saatiin sijoitettua erääseen perheeseen ja hänet saatiin kouluun, mutta myöhemmin poika pakeni molemmista. 18-vuotiaaksi tullessaan Pedro teki elantonsa varastelemalla autoja ja myymällä niitä paikallisiin autoliikkeisiin. Pedro on itse väittänyt, että hänen polkunsa henkirikoksiin alkoi siitä, että kun hän oli varastanut erään auton, niin erät jengiläiset pahoinpiteli hänet brutaalisti. Hän sitten päätti etsiä tämän jengin jäsenet käsiinsä ja kosti heille riistämällä heidän henkensä. Näin Pedro kuulemma pääsi tappamisen makuun ja vankilasta päästessään hän alkoi etsiä käsinsä nuoria naisia. 33-vuotiaana mies saatiin kiinni Ecuadorissa ja hänet tuomittiin 57 naisen murhasta Ecuadorin maksimirangaistuksella eli 16 vuoden vankeudella. Mies vapautettiin kuitenkin jo 14 vuoden jälkeen hyvän käytöksen takia. Tämän jälkeen Pedroa hoidettiin jonkun aikaa psykiatrisessa sairaalassa, mutta hyvin pian mies katosi eikä hänestä olla sen koomin kuultu mitään. Tämän kateissa olevan murhaajan tarkka uhriluku on epäselvä, mutta hän on itse tunnustanut tehneensä ainakin 350 surmatekoa. Alright, tässä tuli 10 historian pahinta sarjamurhaajaa. Tällä kertaa tämmönen vähän rankempi ja synkempi aihe, mutta kerro tuolla kommenttikentässä, että minkälaisia ajatuksia ja tunteita tämä video sussa herätti. Olisi tosi mielenkiintoista kuulla teidän kommentteja ja ajatuksia ja oppia teiltä lisää. Kuten aina, jos tämä aihe kiinnostaa sua ja haluat tutkia sitä enemmän, niin mä laitan tuonne videon kommenttikenttään joitakin lähteitä ja myös pari videosuositusta mun aikaisemmista videoista, jotka on käsitellyt tätä samaa aihetta. Jos sä tykkäsit tämänkertaisesta kymppilistasta, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä teen jatkossakin tämmösiä lisää. Ja jos sä et ois sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.